Kova myrsky. Minä en pysty nukkumaan. Hattivatteja. Huomenna meidän pitäisi mennä purjehtimaan, mutta merellä on nyt korkea aallokko. Tuskinpa pääsemme lähtemään. Päivä paistaa. Eipä uskoisi, että eilen myrskysi rajusti. Ei niin. Huomenta. Hyvää huomenta. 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 Heräsitte sentään mokomat unikeot. Nukuin viime yönä tuskin silmällistä rajuilman takia. Mutta katsopas millainen sää nyt on. Myrsky toi meille kirkkaan taivaan. Siemmalkaa virkistävää meri-ilmaa. Sanotaan aina, että myrsky puhdistaa ilman. Hyvää huomenta. Hei kuulkaa, miksei lähdetä jo rannalle?